Claro. No, la pistola da para ver el resto. Te la vida solo el líder, ¿sí? Assuming they don't raise them, that missile's gonna be one heck of a surprise. Taas kuoli, pitää kyllä katsoa vielä varmaan. Ei noin träkkää enää. Mä oon nerfannut pahasti. Stikka sitten sä. Oi, ai vittu. Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä vittu?